Moi, tässä on Jere ja Kaapo. Moi! Me pelataan The Simpsons videopeliä. Taas. Niin, Joo, ja meillä on maskottinen frontti, jota emme anteeksi nyt voi kuvata. Niin. Mutta kerromme kuitenkin, että se makoilee ja nukkuu valtaistunnilla, Niin. joka on tavallinen tuoli. Kyllä. Mut siinä on tyyny ja kaikki muita ihmeen kankaita. Eikö se aika hyvä, kun Homer tuossa tuijottaa meitä? Wow, mut joo, nyt se häippäs. Joo, jatketaan peliä. Joo, toi lataus on kyllä aika hauska. Tää on niinku tosi hyvä peli. Mahtava peli. Mä otan partiin aluksi Dad, tähän. you were asleep on the couch for 3 days. Oi, knock me out, okay? I want to spend another night in Chocolate City. Pitää varmaan mennä Homerille. Mit? Nyt en mä tiedä mitä tässä tapahtuu. Eikö mä pääse? Let's do this. Onks mitään? No. Aio nyt. This ain't nothing. He said in my bed to the zini was a summer bar. Mä annan varolähteen luokse. Se oli tuolla. Tän Tuossa. takana. Voi sanoa. Se oli tän takana tän Ai niin. oranssin Mä takana. annan tästä. Joo, hyppää alas. No, siinä se on Tää nyt. on niinku tosi hyvin animoitu video. Niinku Kaapo sanoikin. Se on aika kivakin. Jep, paitsi että toi nainen ei oo kiva. Batman Begins. Nyt tulee Batmani. Bartman! Onko se Bartman vai Bartman? Niinku lausutaanko me Bartman vai niinku onko se vaan Bartman? Se kuulostaa ehkä vähän. Bartman on niinku se kirjoitettu, mutta Batman on niinku sit se, miten se Eli se lausutaan. Joo, mä mietin, että se Bartman kuulostaa ehkä kuitenkin järkevältä. Wow, teenagers are so dumb. Onks toi Grand Theft Auto? On No just. Grand Theft Scratchy. No just joo. It's the game where you play a mini Bo Peep. Eli There's other mini Bo Peeps. eiks tässä oo se, ne pystyy niinku mennä noihin peleihin? Joo, niinku sitten myöhemmin ne menee niihin peleihin. Myöhemmin. Myöhemmin niinku. Tässä on pikkusen tietoa teillä. Nyt tippuu hyvä juttu. Tippu. Kaks mä en ihan tos. The Simpsons game. Haluatteko se? En mä viitti kertoa mistä toi tippuu. Tai kerran. Joo, mä ainakin tiedän. Kertaaks minä olen? Kerrotaanko? No. Ei kerrota, ne saa nähdä, kun se näyttää. Tai sit skippaatte seuraavat 10 sekuntia, jos et halua. N-Y-T, nyt. Kerro. Se tippuu. No en mä halua kerran. Se näkee sen lopussa sitten. Joo. Ne näkee lopussa joten Ei toi sitten noin. Ei tarvinnut skipata. Muahaha. Frey. Hey, Fail. boys, look what appeared in my magic drawer. Hey, what's with the fruity getup? You're Mä oon planning hyvä on going haulikko like tää. that, don't bother. Vai onks toi kivääri ei haulikko? Niin, toi on. Powers, huh? Well, that's Niin, cool, No I en mä guess. tiedä, Se on aina kivääri. Bad for reading quick. Just kato kun rakennettiin puusta isinkaan kivääri. Okei. Miks noi tonnekin? Kato sun pojan. Aika cooli. Oota. No sit mä oonkin. Oota. Aa. Okei, nyt Sun pitää mennä liity sinne. peliin. Noin. Näin. Maybe don't tell your mom about the cave in the Tuplahyppy. Niin miten tää iski? Niinku kato tästä. B:stä se iskee aina niinku. Ja sitten X:stä se niinku lyö. X:stä lyö. Mitäs hä? Sorry. Mä vahingossa tein ton. Okei, no niin, jatketaan. Joo, mä nyt liikun täällä randomisti, koska mulla oli vähän muita juttuja tossa. Okei, otapas kaipata noin. Mihin suuntaan mä joudun mennä? Tänne. Mä sekosin jo suunnastakin. Apua. Toinen suunta. Joo, mä tiedän. Se tiput tänne. Woo! No nyt sun pitää Mut kun hypätä. tää kamera on huonosti nyt. Sä pystyt kääntämään siitä niinku tästä. Aa, Ota tästä noin, kun toisesta. noin kuuluu sulle. Nää kristallit. Joo. No nyt sun ampumme. Tuolla on vielä yksi täällä. Kato. Missä? Tossa. Ui. Hienoa. Istuisin jos voisin, mutta rontti gallotti puolella. Tässä kaavu myös lisää. Oi, kristalleja. Ei mulla voi ottaa, mulla on täydet. Hui, onks tää se temppeli? Kun piti etsiä temppeli, niin... Hyi, kato mikä tolla on. Tos patsaas. Ei. Kato! Hei! Aika ällää. Mihin suuntaan? Ho!
Mä en tajua. Ei, sua tarvitaan täällä. Ja mihin suuntaan? Tonne ylös. Ui, mä painoin nappulaa. Sun pitää mennä, ei tänne Kaapo. Vaan sun pitää mennä sinne, missä aukesi se. Tälle toiselle puolelle. Vai? Tänne vai? Tänne, missä on tää. Joo. Jaa. Niin ja. See where they keep the beer from up there? Oho. Ei siellä ollut mitään. Sun pitää mennä tosta kautta. Tästä mä menin nyt. Sun pitää mennä siihen. Kokeile. Niin mä menin jo aiko sitten. Mutta mä mietin, että siinä ei näkynyt mitään. Siinä oli vaan sellainen alasmeno. Tässä. Nyt tähän aukeutui tää. Kun sä menit siihen painoon sitä nappia. Ja Okei, tällä. no niin. Hyppääks mä tänne? No, Ei, sun olisi kiva. pitänyt. Tai no joo, olisi pitänyt. Voinko mä vetää tän Kaapo? miksi? Tai siis kun meillä ei oikein ole aikaa tässä paljon enää jäljellä. Meidän pitää tehdä tää uuteen videoon sitten. Näin. Noin, mene siihen. Nyt me tonne tisselle, minä onkaan. No niin, ja nyt paina A ja sitten tätä. Ota RT. Joo, ei kun tätä. Et A ja sitten paina tätä tästä. Niin sit se niinku muuttuu Batmaniksi. Hyppää sinne. Noin, hyppää sinne. No niin. Tonne keskelle. Hyppää, paina A ja sitten pidät sitä pohjassa siitä takana. Tonne nappulalle. Joo, no niin. Olis pitänyt vedä sitä. Okei. Tuplahyppy olis kyllä pitänyt tehdä. Näin kato. Juu, olen aika huono tässä. Ja sitten sinun vuorosi. Hippii. Oh, stop crying, little birdie. Daddy's coming and he's never gonna let you Voinks go mäkin again. tulla? Kato. Mitä noita tekee? We came to this museum to steal, not learn. Don't look Ei, at niin any ne of tuli the varastaa displays. tänne. Stay focused. Eikä oppimaan. Just. Come on, let's get out of here and find a situation where my new superpowers could be useful. I think Lenny needs help moving. Jude's got a huge futon. Joo, me tosiaankaan ei mitä pitää tätä videota niinku, tai siis tätä tasoa tässä. Kyllä me voidaan päästä aika lähelle sitä All loppuun. that's standing between us and our mission Kaapo, is tuu this tänne, vest. kato. Tuu tänne. Etsitään joku hyvä paikka. Oh yeah. Kaapo, mene tonne. Siellä on yksi semmoinen juttu. Siis missä? Kiipe niistä lihaneista. Ai, niitäkin voi kiivetä. Joo, Oi kun jee. on vaan Batman, silloin voi kiivetä. Batman. Mä oon best. Mähän tän nopea tuolta. En ymmärrä miksi ei ottanut sitä kiinni. Kaapo, tuu tänne. Hyppäi taas ja se tuu tänne. Oh no. Tänne. No hyvä, mene tuohon päälle. Tähän. Joo. Joo. Oota, älä vielä. Sille lukitsen sinut sinne. No niin, nyt voit tulla pois siitä. No voi, mä olisin halunnut lukita sut sinne. No, se on ollut kiva. Niin olis, mutta sä olisit päässyt sieltä kuitenkin pois. Ehkä se oli just sille varalle. Että joku oli silkeä ja lukitsee. Kato, mä oon best. Kaapo, mene sieltä, kun sun pitää ottaa sit tuolta toi. Siis mistä? Tuolta ylhäältä tommonen niin pamppujuttu. Bart, it's not polite to walk on the wall. Get them all fingerprinting. Tähän tiputtaudunko? Kato vähän Mut siis tiputtaudunko Joo, tähän? tiputtaudu. Ui, No tää niin, kamera on nyt hyppäs tohon. Entertain me. Please. No, ota se siitä vaan itsellesi. Tänne Ja sit tonne sivulle. Joo. This place is impressive, but it No niin, just nyt doesn't potkasi feel se like it. siitä. Paina yytä. Yytä. Noin. Jääks mä tänne vai? Silleen, että painetaan tää nappula. Joo. Nice work, video game guy. Joo. Noin. 2 urpoa. Nää on, Tää liikkuu itsestään! nää on niinku tosi hyviä noi tommoset. Hey, Bartman. Klisee You ever jutut. dance with the devil in the pale moonlight? Joo, ei me Well, ehkä. then Joo, no kuitenkin kai. Jos tässä on vielä pitkälti juttuja. Miksi toi ei oo Batman ja liitänyt tohon pääkalloon? Kato. we have a break-in. Mä teen voimaiskun. Let's get him anyway. Hope you die. Hei! Minä koitin. Minua tarvitaan. Funny man. Kuoli. Pelottavaa. Minulle timanttia.
Kiva. Me ollaan karseet varkaita. Kaikki luulee meitä varkaiksi. Joo, on sen Kaapo, kaveri. sun pitää niinku mennä juosta sit tuolta ja niinku hypätä siitä. Siis tonne toiselle puolelle. Niin, tuolta Rexin hännästä, ota vauhtia. Ja sit paina AT ja pidä sit taas sitä pohjassa, että sä liidet. No niin, juokse. No, miten juostaan? Onks tähän Näin, juoksemista? noin, nyt paina AT ja liidä. Minne? Siihen. Noin, Ei. nyt. Nyt menet sinne toiselle puolelle, mä pääsen sitten. Ha? Täällä on vipu. Ho! Mä vedän sen. Pääset sä tänne nyt sen vivun avulla? Ho. Ai! Yeah, my superpowers are no match for your flashlight. Iskä näyttää miten Mä oon mun ritsalta partioita. kukaan ei ota iskaa. Card. No niin, Kaapo, hyppää siitä. Ja sit Sit tää niinku lentää Niin. tälle. Ho. Okei, ja nyt lennä siihen päälle. Ton. Hei, täällä olisi ollut tämmönen juttu. No sä voit ottaa sit sen myöhemmin. Tää on pomp. Oho, mä en niin. tiennyt. Ja tiputtauduks tähän? Joo. Ho. No, tiputtaudu jo. Tiputtaudu. I'm not afraid of you. No Ja niin, sit tonne. Joo, me. Skipee täällä puussa. Joo. Here forever. Joo, ja nyt ammu sitä. P-llä. Sä voit Ai tää niin, väärä nappula. tarkemmat painamalla siitä. Mä luulin, että se murskaantuu sinne alle. Hei, meiltä loppuu aika lailla aika. Siis voidaan vielä pelata ehkä Ihan pikkasen, pikkusen. mut puhutaan tästä, sanotaan jo Kaapo, loppujutut. täällä on tää sun Mä niin... tiedän, tämmönen. nämä murhaa nämä vartijat täällä. Oo. Anna mun tappaa toinen. Siellä on se yksi Mut siis voidaan sanoa jo loppujutut, mutta pelataan vielä. Joo, niin voitte tykätä tästä videosta, tilata meidän kanavan Joo. ja lähettäkää kommentteja, mutta ei nyt semmosia niinku negatiivisia. Niin. Ei, kun me ei oikeastaan niinku tykätä negatiivisista. Kato, toi se yksi Simpsonista hahmo. Niin. Se on se ihme luupää. Mä kutsun sitä luupääksi. Miksi mä tänne toiseen? Kato vaan, tää on toisessa. Siis mitä? Se on semmonen laserittu. Jaa. No niin, ottaa nyt semmonen sieltä. Se pitää olla... Mitä? Kaapo. Ei, kun me ei nyt ottaa toi laserittu Mä halusin tästä. tuolta tänne. Ota nyt toi laserittu, kun me tarvitaan sitä. Joo, noi. Robobot, Bart. What? Mitäs mä teen? Niinku, no niin, nyt ammu niinku toi tohon. No väärä. Tohon. Mä haluan... Laaseri. Ammu siellä Joo, laaseri. väärä nappula on tää. Noin. No niin, joten nyt me lopetetaan. Moi. Moikka. Moikka.